15 vuotta on kulunut, mutta Patrick Swayzen poismenon tuska koskettaa yhä Lisa-nimi Swayzen sydäntä. Vaikka hän löytää lohtua uuden kumppaninsa Albert Priscon käsivarsista, on selvää, että Patrickin poissaolon jättämä tyhjiö on ammottava ja ylitsepääsemätön. Joka päivä tuo mukanaan armoton muistojen tulva ja tänään Lisa huomaa olevansa jälleen kyynelten vallassa elääkseen uudelleen edesmenneen aviomiehensä kanssa jaettuja katkeransuloisia hetkiä. Ja jälleen kerran ymmärrämme paremmin, mitä Patrick Swayzen ympärillä tapahtui 15 vuotta sitten. Liity seuraamme kuuntelemaan hänen tarinaansa. Lisa-nimi valottaa Patrick Swayzea koskevissa paljastuksissaan ikonisen näyttelijän ja tanssijan merkittävää matkaa. Hän oli itse asiassa uppoutunut taiteen maailmaan jo nuoresta iästä lähtien. Hänen vanhempansa koreografi ja tanssinopettaja Patsy Yvonne Helen ja tekniikanpiirtäjä Jesse Wayne Swayze tarjosivat kannustavan ympäristön hänen kukoistaville kyvyilleen. Taiteellisten vaikutteiden ympäröimänä Swayzen intohimo tanssiin kukoisti. Hän hioi taitojaan äitinsä tanssistudiolla, jossa hän omaksui liikkeen ja ilmaisun ytimen. Hänen omistautumisensa johti hänet jatkokoulutukseen arvostetuissa oppilaitoksissa, kuten Harkness Balletissa ja Joffrey Ballet Schoolissa New Yorkissa, mikä vahvisti hänen tanssijan perustaansa. Vaikka Swayze alun perin tavoitteli tanssin uraa, hänen monipuolinen lahjakkuutensa ylitti pian näyttämön rajat. Vuonna 1979 hän teki uransa elokuvamaailmaan pienellä roolilla elokuvassa Skate Town, USA. Vaikka hänen varhaiset elokuvaroolinsa olivat vaatimattomia, ne toimivat ponnahduslautana kohti lopullista läpimurtoa. Hänen unohtumaton roolinsa karismaattisen tanssinopettajan Johnny Castlen roolissa vuoden 1987 romanttisessa draamassa Dirty Dancing nosti Swayzen tähtiyteen. Elokuva ei ainoastaan esitellyt hänen poikkeuksellisia tanssikykyjään, vaan myös paljasti hänen magneettisen valkokangasolennon ja kiistattoman karismansa. Dirty Dancing valloitti yleisöjen sydämet maailmanlaajuisesti, ylitti sukupolvien rajat ja siitä tuli kulttuuri-ilmiö. Dirty Dancingin valtavan menestyksen jälkeen Patrick Swayze aloitti matkan, jota leimasi sarja ylistettyjä esityksiä eri genreissä. Vuonna 1989 hän esitteli toimintaelokuvan lahjakkuuttaan adrenaliinin täyteisessä thrillerissä Roadhouse. Arvoituksellisena pomppivana Daltonina Swayze lumosi yleisön raa'alla intensiteetillään ja vaikuttavalla valkokangasnäytelmällään ja vakiinnutti asemansa monipuolisena pääosan esittäjänä. Swayzen uran huippukohta oli hänen roolinsa ajattomassa romanttisessa fantasiassa Ghost vuonna 1990. Sielukkaana Sam Wheatina esiintynyt Swayze lumosi yleisön koskettavalla rakkaudenkuvauksellaan, joka ylitti elämän ja kuoleman rajat. Hänen valkokankaan kemiansa vastanäyttelijänsä Demi Mooren kanssa ja ikoninen keramiikkakohtaus valloittivat miljoonien sydämet ja toivat hänelle laajan suosion ja Golden Globe-ehdokkuuden parhaasta miespääosasta. 1990- ja 2000-luvuilla Swayze jatkoi yleisön lumoamista kiehtovilla roolisuorituksillaan sekä elokuvissa että televisiossa. Hänen monipuoliset roolinsa osoittivat hänen monipuolisuutensa ja horjumattoman sitoutumisensa ammattiinsa, mikä vahvisti hänen asemaansa yhtenä Hollywoodin arvostetuimmista kyvyistä. Näyttelijän työnsä lisäksi Swayze osoitti myös musiikilliset kykynsä laulajalaulun tekijänä. Hänen sydämellinen balladinsa She's Like the Wind, jonka hän oli mukana kirjoittamassa ja esittämässä Dirty Dancing-elokuvan soundtrackilla, ylitti elokuvan rajat ja nousi listaykköseksi useissa maissa. Kappaleen suggestiiviset sanoitukset ja Swayzen sielukas laulu resonoivat yleisön kanssa ja vahvistivat entisestään hänen asemaansa populaarikulttuurissa.
Patrick Swayzen uraa leimasi hänen horjumaton omistautumisensa taidolleen, joka saumattomasti yhdisti hänen intohimonsa tanssiin ja näyttelijän työhönsä. Hänen esiintymisensä olivat ainutlaatuisen karisman, lahjakkuuden ja silkan päättäväisyyden täyteisiä ja kiehtoivat yleisöjä maailmanlaajuisesti. Swayzen kyky tuoda rooleihinsa tanssin taiteellisuutta ja tyylikkyyttä teki hänestä todella merkittävän lahjakkuuden Hollywoodissa. Läpi uransa Swayzen rakkaus tanssiin oli käsin kosketeltavaa, olipa kyseessä sitten karusotkuri Roadhousessa tai rakastunut haamu Ghostissa. Hänen sulavat liikkeensä ja ilmeikkäät eleet muodostuivat hänen tavaramerkikseen, ja ne nostivat hänen roolisuorituksensa vertaansa vailla olevalle erinomaisuuden tasolle. Ruudun ulkopuolella Swayzen omistautuminen tanssille toimi inspiraationa niin aloitteleville taiteilijoille kuin faneillekin ja jätti lähtemättömän jäljen viihdeteollisuuteen. Ehkä suurin todiste Patrick Swayzen vaikutuksesta oli kuitenkin hänen vaikutus rakastettuun vaimoonsa Lisa Niemiin. Heidän suhdettaan leimasi syvä rakkaus ja molemminpuolinen ihailu, jotka pohjautuivat yhteiseen intohimoon taiteita kohtaan. Niemi, itsekin menestynyt tanssija ja näyttelijä, löysi Swayzesta paitsi elämänkumppani myös inspiraation ja tuen lähteen. Traagisesti Patrick Swayzen elämä päättyi lyhyen alle 2 vuotta sen jälkeen, kun hänellä todettiin haimasyöpäsairaus, jolle on usein ominaista hiljainen ja tappava luonne. Hänen poismenonsa vuonna 2009 57-vuotiaana lähetti shokkiaaltoja ympäri maailmaa ja herätti surunvuotoa niin fanien kuin kollegoidenkin keskuudessa. Surun keskellä Swayzen kuolema toimi kuitenkin myös katalysaattorina haimasyövän tietoisuuden ja tutkimuksen lisääntymiselle, nostaen esiin pitkään varjoissa pysyneen sairauden. Koko hänen taistelunsa ajan syöpää vastaan Lisa Niemi Swayze, hänen omistautunut vaimonsa, yli 3 vuosikymmenen ajan seisoi hänen rinnallaan ja tarjosi horjumatonta rakkauttaan ja tukeaan matkan jokaisella askeleella. Hänen läsnäolonsa toi lohtua ja voimaa Swayzelle hänen synkimpinä hetkinään, mikä oli osoitus heidän siteensä syvyydestä ja rakkauden voimasta. Swayzen syöpädiagnoosi vuonna 2007 oli musertava isku sekä hänelle itselleen että hänen läheisilleen, mutta se ei vähentänyt hänen päättäväisyyttään elää elämää täysillä. Kohtaamistaan valtavista haasteista huolimatta Swayze pysyi päättäväisenä sitoutumisessaan ammattiinsa ja jatkoi työskentelyä alalla, vaikka taistelikin tautia vastaan. Poikkeuksellisena sinnikkyytenä Swayze uhmasi odotuksia heittäytymällä työhönsä vertaansa vailla olevalla omistautumisella ja intohimolla. Hän ryhtyi kunnianhimoisiin projekteihin, mukaan lukien kokonaisen televisiosarjan kuvaamiseen sairautensa raskaista vaatimuksista huolimatta. Lisa Niemi muistelee, kuinka Swayze vietti jopa 14 tuntia päivässä kuvauspaikalla 5 päivää viikossa, ja samalla hän sai viikonloppuisin kemoterapiahoitoja. Hänen kyyneleetön työmoraalinsa ja horjumaton päättäväisyytensä olivat osoitus hänen lannistumattomasta hengestään ja siitä, ettei hän antanut syövän sanella elämänsä kulkua. Lisa Niemi. Swayzen hiljattainen haastattelu Today.comille tarjosi koskettavan pohdinnan matkasta, jonka hän jakoi rakkaan aviomiehensä Patrick Swayzen kanssa tämän taistelussa haimasyöpää vastaan. Avoimessa kertomuksessaan Niemi Swayze valotti Patrickin sairauden varhaisia oireita, kuten kellastuneita silmiä ja jatkuvaa ruoansulatuskipua. Nämä hienovaraiset, mutta huolestuttavat oireet ennustivat edessä olevia haasteita ja ennustivat heitä odottavaa myrskyisää tietä. Diagnoosin hetki oli epäilemättä yksi vaikeimmista heidän elämässään, kun he kamppailivat Patrickin sairauden karun todellisuuden kanssa. Epätoivon sijaan he kuitenkin päättivät kohdata diagnoosin realismin ja optimismin yhdistelmällä.
Tämä lähestymistapa, joka syntyi heidän horjumattomasta rakkaudestaan ja keskinäisestä tuestaan, oli heidän matkansa kulmakivi, joka ohjasi heitä läpi synkimpien aikojen. Patrickin päätös jakaa diagnoosinsa maailmalle oli osoitus hänen synnynnäisestä halustaan tehdä muutos jopa vastoinkäymisten edessä. Vaikka hän on ehkä mieluummin pitänyt taistelunsa yksityisenä, hän ymmärsi tarinansa mahdollisen vaikutuksen haimasyövän tietoisuuden lisäämisessä ja toivon tarjoamisessa muille samanlaisten vaikeuksien edessä oleville. Hänen rohkeutensa julkisuudessa oli inspiraation majakka, joka valaisi lukemattomille ihmisille maailmanlaajuisesti polkua sitkeyteen ja vahvuuteen. Koko heidän matkansa ajan Lisa Niemi Swayze toimi voiman tukipilarina ja horjumattomana tukena miehelleen. Hänen roolinsa hoivaajana ei ollut vailla haasteita, mutta hän selvisi jokaisesta esteestä tyylikkäästi ja sinnikkäästi. Haastattelussaan Niemi Swayze korosti omaishoitajille itsestä huolehtimisen tärkeyttä, korosti tarvetta hakea tukea muilta ja asettaa oma hyvinvointi etusijalle hoivatyön vaatimusten keskellä. Ennen kaikkea Niemi Swayze korosti haasteiden kohtaamisen tärkeyttä parina ja ammentaa voimaa jakamastaan rakkaudesta ja siteestä. Heidän matkansa toimi koskettavana muistutuksena rakkauden voimasta ylittää jopa vaikeimmat esteet, inspiroiden muita vaalimaan jokaista hetkeä ja omaksumaan yhdessäolon arvokkaan lahjan. Patrick Swayzen ja Lisa Neiman. Rakkaustarina alkoi heidän teinivuosinaan Houston Ballet Dance Companyn taustavoimissa. Siellä heidän tiensä kohtasivat ensimmäisen kerran, kun Lisa, tuolloin nuori tanssija, otti oppitunteja Swayzen äidiltä tunnetulta koreografilta ja tanssinopettajalta Patsy Swayzelta. Heidän alkuperäinen yhteytensä kukoisti syväksi ja kestäväksi siteeksi, joka kestäisi ajan ja vastoinkäymisten koettelemukset. Patrick ja Lisa vannoivat vihkivalat 12. kesäkuuta 1975 vain 19- ja 15-vuotiaina, mikä merkitsi elinikäisen yhteisen matkan alkua. Heidän rakkautensa uhmasi sopimuksia ja kesti ajan kokeen selviten elämän ylä- ja alamäistä horjumattomalla omistautumisella ja sitoutumisella toistensa onnellisuuteen. Nuoresta iästä huolimatta Patrickilla ja Lisalla oli yhteinen unelma perheen perustamisesta ja he halusivat toivottaa lapset tervetulleiksi elämäänsä. Heidän toiveensa kohtasivat kuitenkin sydänsuruja vuonna 1990, kun Lisa koki järkyttävän keskenmenon. Syntymättömän lapsen menetys oli syvä isku sekä Patrickille että Lisalle, murskasi heidän unelmansa ja jätti heidät painimaan syvän surun ja menetyksen tunteen kanssa. Kirjassaan The Time of My Life Patrick kirjoitti avoimesti keskenmenon aiheuttamasta tuskasta ja kuvaili itseään musertuneeksi yhteisen surun painosta. Menetyksen tuskasta huolimatta Patrickin ja Lisan side vain vahvistui vastoinkäymisten edessä ja toimi lohdun ja selviytymiskyvyn lähteenä heidän synkimpinä hetkinään. Vuonna 1990 tapahtuneen tuhoisan keskenmenon jälkeen Patrick ja Lisa lähtivät matkalle kohti uutta lasta, toivoen unelmansa perheen perustamisesta toteutuvan. Parhaista ponnisteluistaan huolimatta heidän yrityksensä kuitenkin pettyivät, sillä heillä oli vaikeuksia saada lasta. Lapsettomuuden emotionaalinen vaikutus painoi raskaasti heidän avioliittoaan ja varjosti heidän yhteisiä toiveitaan ja pyrkimyksiään. Perheen laajentamisen pyrkimyksissään Patrick ja Lisa tutkivat adoption mahdollisuutta. Lisa oli ajatukselle avoin, mutta Patrickilla oli syvä halu saada biologisia lapsia Lisan kanssa ja hän kaipasi kokea isyyden ilot itse. Heidän erilaiset näkemyksensä adoptiosta lisäsivät painetta heidän jo ennestään kireään suhteeseensa ja kärjistivät pinnan alla kyteneitä jännitteitä.
Jatkuvat lapsettomuusongelmat vaikuttivat Patrickin ja Lisan avioliittoon, joka huipentui eroon vuonna 2003. Päätös erosta oli tuskallinen ja heijasteli niitä syvällisiä haasteita, joita he kohtasivat sovittaessaan yhteen erilaisia halujaan ja selviytyessään toteutumattomien unelmiensa aiheuttamasta pettymyksestä. Heidän eronsa osoittautui kuitenkin väliaikaiseksi, sillä Patrick haki apua henkilökohtaisiin kamppailuihinsa kuntoutuksen kautta. Hänen sitoutumisensa demoniensa voittamiseen ja suhteen uudelleen rakentamiseen tasoitti tietä sovinnolle ja tarjosi toivon kipinän heidän synkimmän hetkensä keskellä. Traagisesti juuri kun Patrick ja Lisa selvittivät avioliittonsa monimutkaisuutta ja rakensivat sidettään uudelleen. He kokivat toisen murskaavan iskun Patrickin syöpädiagnoosin myötä vuonna 2007. Uutinen lähetti shokkiaaltoja heidän maailmaansa ja pakotti heidät kohtaamaan kuolevaisuuden karun todellisuuden ja elämän haurauden. Jaetusta surustaan ja kokemastaan syvästä menetyksestä huolimatta, Patrick ja Lisa löysivät lohtua jakamastaan rakkaudesta ja yhdessä luomistaan muistoista. Vaikka heillä ei koskaan ollut omia lapsia, heidän maatilansa oli täynnä eläimiä, joita he rakastivat ja hoitivat kuin omiaan. Perheen ja ystävien silmissä Patrickin synnynnäinen lämpö, myötätunto ja elämänilo tekivät hänestä ihanteellisen isän, eikä hän jättänyt epäilystäkään siitä, etteikö hän olisi loistanut roolissa. Lisa Niemin vuonna 2011 julkaistu muistelmateos Worth Fighting For tarjoaa syvästi henkilökohtaisen ja avoimen kertomuksen hänen matkastaan rakkaan aviomiehensä Patrick Swayzen rinnalla tämän taistelussa syöpää vastaan. Muistelmiensa sivuilla Lisa paljastaa raa'at tunteet ja syvälliset kokemukset, joita hän kesti painiskellessaan Patrickin sairauden ja lopullisen poismenon aiheuttaman musertavan todellisuuden kanssa. Lisalle Patrickin menehtyminen syöpään oli käsittämätön koettelemus, jonka mittakaavaa oli mahdotonta sanoin kuvailla. Hän kuvailee sitä pahimmaksi asiaksi, mitä hän oli koskaan kokenut riipaisevaksi matkaksi, joka oli täynnä tuskaa, surua ja sydänsuruja. Silti pimeyden keskellä Lisa löytää lohtua ihmeellisestä tosiasiasta, että Patrick uhmasi odotuksia ja eli 22 kuukautta diagnoosinsa jälkeen, mikä on osoitus hänen huomattavasta vahvuudestaan ja sinnikkyydestään vastoinkäymisten edessä. Patrickin elämän viimeisinä päivinä Lisa jakaa intiimejä yhteyden ja rakkauden hetkiä miehensä kanssa ja vaalii jokaista heidän yhdessä viettämänsä arvokasta hetkeä. Patrickin kädestä pitämisestä musiikin kuunteluun ja nukkumiseen käsivarsi miehensä ympärillä Lisa löytää lohtua yksinkertaisista, mutta syvällisistä läheisyyden hetkistä, joita he jakavat. Yhdessä he navigoivat sairauden myrskyisissä vesissä horjumattoman päättäväisyyden ja rakkauden vallassa, takertuen toisiinsa epävarmuuden edessä. Kohtaamistaan valtavista haasteista huolimatta sekä Patrick että Lisa taistelevat väsymättä joka päivä henkensä puolesta kieltäytyen antautumasta epätoivolle tai tappiolle. Heidän välinen side on taottu vastoinkäymisten liekeissä todiste rakkauden ja omistautumisen kestävästä voimasta elämän suurimpien koettelemusten edessä. Yhdessä jakamansa koskettavien viimeisten hetkien aikana Patrick ja Lisa vaihtavat rakkauden ja kiintymyksen sanoja, jotka vahvistavat heidän siteensä syvyyttä ja heidän yhteyden kestävää vahvuutta, heidän viimeiset sanansa toisilleen. Rakastan sinua lauseet toimivat koskettavana muistutuksena syvästä rakkaudesta, joka määritteli heidän suhteensa ylittäen ajan ja avaruuden rajat ja kaivertautuen ikuisuuden kudokseen. Patrick Swayzen elämän herkkien ja sydäntä särkevien viimeisten hetkien aikana Lisa Niemi pysyi vakaana läsnäolona hänen rinnallaan, tarjoten horjumatonta rakkauttaan ja tukea hänen kohdatessaan väistämättömän matkan kohti loppua. Seisoessaan valvomassa huoneessa sydän surusta raskas, mutta täynnä ylitsevuotavaa rakkauden tunnetta, Lisa todisti syövän aiheuttamasta syvästä vaikutuksesta hänen rakkaalle aviomiehelleen. Patrickin aikoinaan eloisa sielu nyt sairauden heikentämä tuskin vetää henkeä hänen taistellessaan urheasti tunkeutuvaa pimeyttä vastaan.
Jokainen pinnallinen sisäänhengitys kaikui huoneen läpi kummittelevana muistutuksena elämän hauraudesta ja ajan armottomasta kulusta. Lisa tuskan ja päättäväisyyden sekoituksen puremana kieltäytyi jättämästä Patrickin viertä. Hänen läsnäolonsa oli lohdun ja turvan lähde tälle viimeisinä hetkinä. Väistämättömän lähestyessä ja Patrickin hengityksen hiipuessa Lisan sydän särkyi miljoonaksi palaseksi lähestyvän menetyksen painon painaessa häntä musertavalla voimalla. Silti jopa oman surunsa keskellä hän löysi lohtua tiedosta, että hänen rakastettu aviomiehensä löytäisi pian rauhan, vapautuisi kärsimyksen kahleista, jotka olivat vaivanneet häntä aivan liian kauan. Ja sitten hetkellä, joka jäisi ikuisesti Lisan mieleen, Patrick veti viimeisen henkäyksensä, hänen kamppailunsa vihdoin päättyi. Lisalle menetyksen tuska oli sanoin kuvaamaton syvä ja valtava tuska, joka uhkasi nielaista hänet. Surun keskellä oli kuitenkin myös katkeran suloinen helpotuksen tunne tietäen, että Patrick oli vihdoin vapaa tuskasta, joka oli vainonnut häntä viimeisinä päivinä. Patrickin poismenon jälkeen Lisa aloitti tehtävän kunnioittaakseen hänen muistoaan ja vaikuttaa merkityksellisesti taisteluun haimasyöpää vastaan, sairautta, joka oli vienyt hänet häneltä aivan liian aikaisin. Vuodesta 2010 Lisa on omistautunut työskentelyyn Pancreatic Cancer Action Networkin PanCANin kanssa. PanCAN on organisaatio, joka on eturintamassa pyrkimyksissä parantaa haimasyöpäpotilaiden ja heidän perheidensä hoitotuloksia. Väsymättömän edunvalvonnan tutkimushankkeiden ja tiedotuskampanjoiden avulla PanCAN pyrkii tuomaan esiin tämän tuhoisan sairauden ja edistämään edistystä kohti tehokkaita hoitoja ja lopulta parannuskeinoa. PanCANin roolissaan Lisa kanavoi surunsa ja päättäväisyytensä merkitykselliseksi toiminnaksi ja hyödyntää alustaansa tietoisuuden lisäämiseksi, tuen mobilisoimiseksi ja positiivisen muutoksen aikaansaamiseksi haimasyövästä kärsivien elämässä. Hänen ponnistelunsa toimivat toivon majakkana samanlaisten vaikeuksien kanssa kamppaileville potilaille ja perheille, tarjoten lohtua, tukea ja solidaarisuuden tunnetta heidän hädän hetkellään. Lisa kertoi Good Morning Americalle haastattelussa haimasyövän tietoisuuskuukauden aikana marraskuussa 2022, jakoi näkemyksiään jatkuvasta työstään PanCANin kanssa ja motivaatioista, jotka ohjaavat hänen edunvalvontaansa. Vaikka Patrick ei halunnut tulla leimatuksi syövän mallikategoriaksi, Lisa selitti, ettei hän voinut vain katsoa sivusta ja olla tekemättä mitään niin tuhoisan taudin edessä. Hänen synnynnäinen myötätuntonsa ja halunsa tehdä muutos inspiroivat häntä toimimaan, puhumaan ja antamaan äänensä taisteluun haimasyöpää vastaan. Edunvalvontatyönsä lisäksi Lisalla on ollut ratkaiseva rooli haimasyövän oireiden ja riskitekijöiden tietoisuuden lisäämisessä omien Patrickin sairaudesta saamiensa kokemusten pohjalta. Hän korostaa varoitusmerkkien, kuten jatkuvan selkään säteilevän vatsakivun tunnistamisen tärkeyttä oireen, jonka Patrick itse koki. Jakamalla tätä tietoa Lisa toivoo voivansa rohkaista muita hakeutumaan varhaiseen havaitsemiseen ja puuttumiseen, mikä voi mahdollisesti pelastaa ihmishenkiä. Koskettavassa haastattelussa Lisa puhui avoimesti henkilökohtaisesta matkastaan sielun kumppaninsa menetyksen kanssa selviytymisessä ja uuden rakkauden löytämisessä. Vaikka menetyksen tunne on edelleen syvä, hän löytää lohtua tiedosta, että Patrickin rakkaus kestää ja hänen läsnäolonsa on lohduttava osa hänen jokapäiväistä elämäänsä. Hän puhuu hänestä kunnioittavasti ja kiintymyksellä tiedostaen, että vaikka syöpä on saattanut viedä hänen fyysisen hahmonsa, se ei voi koskaan sammuttaa hänen henkensä valoa. Lisan nimi Swayzen, rakkauden ja menetyksen matka, otti odottamattoman käänteen, kun hän löysi uuden rakkauden jalokivikauppias Albert D. Priscon kanssa, jonka kanssa hän meni naimisiin vuonna 2014. Heidän onnekas tapaamisensa yhteisten ystävien kautta merkitsi uuden luvun alkua Lisan elämässä, jolle oli ominaista rakkaus, toveruus ja horjumaton tuki.
Albert otti Lisan menneisyyden avosylin vastaan, alusta alkaen tunnistaen Lisan ja Patrick Swayzen syvän siteen ja ymmärtäen Lisan työhön Pancreatic Cancer Action Networkissa PANCan. Hänen horjumaton tukensa Lisan edunvalvontatyölle on osoitus heidän yhteytensä syvyydestä ja hänen kunnioituksestaan Lisan menneisyyttä kohtaan. Lisalle päätös mennä uudelleen naimisiin ei ollut petos hänen rakkaudestaan Patrickia kohtaan, vaan pikemminkin osoitus ihmissydämen sitkeydestä ja sen kyvystä rakastaa uudelleen. Hän uskoo vakaasti, että hänen rakkautensa Patrickia kohtaan pysyy horjumattomana ajattomana siteenä, joka ylittää elämän ja kuoleman rajat. Albertissa hän löysi kumppanin, joka kunnioittaa hänen menneisyyttään ja juhlistaa heidän nykyisyyttään, luoden tilan, jossa Patrickin rakkaus ja muistot elävät harmonisesti rinnakkain. Patrickin poismenosta huolimatta Lisan yhteys häneen on edelleen käsin kosketeltava hänen jokapäiväisessä elämässään. Hän puhuu tuntevansa Patrickin läsnäolon kanssaan joka päivä, hänen henkensä lohduttavan läsnäolon, joka opastaa ja tukee häntä elämän haasteissa. Epäilyksen tai epävarmuuden hetkinä Lisa löytää lohtua Patrickin tutusta äänestä, joka kaikuu hänen mielessään. Hän tarjoaa viisaita ja rohkaisevia sanoja, jotka johdattavat häntä eteenpäin uudella voimalla ja päättäväisyydellä. Today-ohjelman haastattelussa hän jakoi ystävänsä välittämää syvällistä viisautta muistutuksen siitä, että rakkaus ylittää ajan ja paikan rajat ja virtaa samasta lähteestä myös rakkaan ihmisen kuoleman jälkeen. Tämä tunne resonoi syvästi Lisassa ja vahvistaa hänen uskoaan, että hänen rakkautensa Patrick Swayzea kohtaan on yhtä vahvaa ja horjumatonta kuin aina jopa tämän poissa ollessa. Lisalle ja hänen aviomiehelleen Albert Dipriscolle rakkaus ei ole rajatonta, vaan loputonta myötätuntoa, ymmärrystä ja yhteyttä. Heidän yhteinen rakkauden ja menetyksen matkansa on tuonut heidät yhteen liitossa, jota leimaa molemminpuolinen kunnioitus, ihailu ja kiitollisuus. Yhdessä he ymmärtävät rakkauden syvyyden ja vaalivat mahdollisuutta jakaa sitä toistensa kanssa. Syvästä menetyksestä huolimatta, Lisan sydän on täynnä rakkautta Patrickia kohtaan, mikä on osoitus Patrickin pysyvästä vaikutuksesta Lisan elämään ja lähtemättömästä jäljestä hänen sieluunsa. Patrickin muisto elää Lisan sydämessä oppaana, joka valaisee hänen polkuaan eteenpäin ja inspiroi häntä jatkamaan taistelua haimasyöpää vastaan Lisan kunniaksi. 66-vuotias Lisa Nimi Swayze pohtii kaunopuheisesti rakkauden kestävää luonnetta ja sen syvällistä vaikutusta identiteettiemme muovaamiseen. Ajan kulumisesta huolimatta side, joka hänellä oli edesmenneen aviomiehensä Patrick Swayzen kanssa, on edelleen olennainen osa hänen olemustaan. Heidän 34 yhteistä vuottaan ovat kaiverrettu hänen elämäänsä ja toimivat jatkuvana muistutuksena heidän kerran jakamastaan rakkaudesta ja heidän luomistaan muistoista. Lisalle Patrickin läsnäolo ei rajoitu muistojen maailmaan, vaan se läpäisee hänen jokapäiväisen elämänsä konkreettisella tavalla. Hän puhuu avoimesti kuulevansa Patrickin äänen, säännöllisesti päässään lohduttavan läsnäolon, joka tarjoaa ohjausta ja tukea tarvittaessa. Patrickin ääni, hän selittää, kommentoi usein hänen tekojaan, tarjoten viisauden ja huumorin lähteen, joka ylittää elämän ja kuoleman rajat. Epävarmuuden tai epäilyksen hetkinä Lisa löytää lohtua Patrickin tutusta äänestä ja ammentaa voimaa hänen rohkaisevista ja rauhoittavista sanoistaan. Patrickin läsnäolo toimii lohdun ja inspiraation lähteenä opastaen häntä elämän matkalla horjumattoman tyylikkäästi ja joustavasti. Sydämellisissä keskusteluissa Hoda Kotbin kanssa Lisa Nimi Swayze syventyi jatkuvaan sitoutumiseensa Pancreatic Cancer Action Networkin ja heidän tulevan varainkeruutapahtumansa Purple Stride Walkin tukemiseen. Syvää empaattista ja ymmärrystä osoittaen Lisa ilmaisi jatkuvan omistautumisensa asialle, korostaen oman ja Patrickin vaivalloisen matkan merkitystä haimasyövän kanssa.
Muistellessaan Patrickin taistelua tautia vastaan, Lisa vahvisti, että vaikka syöpä onkin saattanut viedä hänen fyysisen muotonsa, se ei voi koskaan sammuttaa hänen henkeään. Päättäväisenä kunnioittamaan Patrickin muistoa ja jatkamaan taistelua hänen puolestaan, hän pysyy järkkymättömänä edunvalvonnassaan ja työskentelee väsymättä lisätäkseen tietoisuutta ja tukeakseen haimasyövän tutkimusta. Syvästä menetyksestä huolimatta Lisa löysi rakkauden uudelleen avioituessaan jalokivikauppias Albert de Priscon kanssa vuonna 2014. Hänen neuvonsa muille samanlaisessa tilanteessa oleville on yksinkertainen, mutta syvällinen: ole avoin. Omien kokemustensa pohjalta hän kannustaa leskiä kohtaamaan rakkauden ja toveruuden mahdollisuuden, kun aika tuntuu oikealta, ja antamaan itselleen vapauden parantua ja edetä omaan tahtiinsa. Rakkautta ja menetystä koskevien näkemystensä lisäksi Lisa tarjosi myös korvaamattomia neuvoja hoitajille ja kehotti heitä huolehtimaan itsestään roolinsa vaatimusten keskellä. Omien Patrickin hoitamisesta saatujen kokemustensa pohjalta hän korosti hengähdystauon ja ravinnon hetkien löytämisen tärkeyttä jopa vastoinkäymisten keskellä. Olipa kyse sitten lempipuuhan harrastamisesta tai vain akkujen lataamisesta, Lisa kannustaa hoitajia asettamaan oman hyvinvointinsa etusijalle ja ymmärtämään, että heidän vahvuutensa ja sitkeytensä ovat välttämättömiä parhaan mahdollisen hoidon tarjoamiseksi. Mitä mieltä olet Lisa-nimin viimeaikaisista paljastuksista Patrick Swayzesta? Jätä meille kommenttisi alla olevaan osioon. Toivomme, että pidit tästä videosta hyödyllisenä. Muista tykätä, jakaa ja tilata kanava, jos pidit siitä. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavissa videoissa. Näkemiin.